Hyvä kysymys. Mä oon aikaisemmin opiskellut 1 vuoden englanniksi yliopistossa, niin tuntuu luontevalta opiskella muulla kuin äidinkielellä. Ja mä ajattelin, että jos haluaa vaikka valtiolle töihin, niin ruotsin kieli on tosi hyödyllinen, koska on itsellä äidinkielenä mä oon suomi ja valtiolle tietty tarvii kumpaakin kieltä, kun on kaksinkielinen valtio. Ja mä oon aina tykännyt kielistä, niin sit tuntui sille, että on kiinnostavampikin opiskella jollain toisella kielellä kuin suomeksi. Mitenköhän se oli? Mä etin, että mihinkähän mä haluaisin opiskelemaan tai mihin mä hakisin. Niin sit mä kattelin Helsingin yliopistoa ja Turkuun, kun mä tiesin, että mä haluan jompaan kumpaan kaupunkiin. Ja sitten mä jotenkin löysin sen sieltä Helsingin yliopiston nettisivujen kautta ja mä rupesin katselemaan, että hei, toihan vaikuttaa tosi mielenkiintoiselta ja voisi opiskella just valtiotieteitä, mikä mua kiinnosti. Ja sitten mä kattelin noita hakuprosentteja ja kirjoja ja miten haetaan, niin se tuntui sitten hyvältä vaihtoehdolta. Ja hain kirjan ja katsoin, että onnistuisiko tää. Sitten päätin, että haen. Vaikeinta. Alkuun musta tuntui, että vaikeinta oli ymmärtää kaverien puhetta, kun se ei ole ihan sitä lukioruotsia, mitä siellä opiskellaan. Mutta ehkä sillain niin kuin sanasto, sitä tulee niin paljon enemmän kuin mitä sä oot koulussa lukiossa just oppinut. Että se on ehkä ollut se hankalin juttu. Joo. Ei ne vinkkejä, mutta ainakin semmoinen, että ehdottomasti kannattaa, hakekaa ruotsiksi. Mä oon tykännyt tosi paljon. Ja sitten ehkä semmoinen, että mä ainakin itse säikäsin sitä kielikoetta, kun mä ajattelin, että voi ei, että se on joku ylioppilaskoepotenssi 10, mutta siis se ei ollut ollenkaan paha, ei tarvii jännittää, että siitä kyllä selviää. Ja sitten niinku, ehkä rohkeasti ja silleen niinku, vaikka jotain sanoja ei niinku tiedäkään, niin ei tarvitse kaikkia kuitenkaan osaa, kun sitä pääsykoekirjaa lukee, niin ei sun tarvitse ihan jokaista sanaa ymmärtää. Että niin, yritystä ja rohkeutta.